Olen Markku Kulmola, olen tieteen akateemikko ja professori Helsingin yliopistolla. Johdan ilmakehätieteen tutkimuskeskusta ja nyt ollaan täällä Hyytiälän metsäaseman SMEAR-asemalla. Ja tämä SMEAR-asemahan on tämmöinen maailman johtava ilmakehän tutkimusasema, ilmakehän ja metsien vuorovaikutuksen tutkimusasema. Ja oikeastaan tämä on aika ytimessä siinä, mitä mä teen käytännössä työkseni. Aloitin nuorena poikana kesätyöt metsässä. Eli olin kesäisin istuttamassa puuntaimia, tein pieniä tämmöisiä raivaustöitä erilaisissa risukoissa, uitin varastouitolla, loimioilla tukkeja sahalle ja se oli niin kuin alku tämmöiseen niin kuin metsäkiinnostukseen. Sitten mä aloin opiskelemaan teoreettista fysiikkaa ja myöhemmin fysiikkaa ja tuli vastaan aika nopeasti se, että mua kiinnostaa tällainen pienhiukkasten muodostuminen, aerosolhiukkasten muodostuminen, niihin liittyvät asiat. Meillähän on tämä mittaussysteemi, mitataan yli 1200 erilaista suuretta tällä hetkellä. Ja miksi mitataan näin montaa, niin me pystymme vastaamaan tulevaisuudessa kysymyksiin, joita ei vielä tänä päivänä ole. Eli tämä on toinen mielenkiintoinen asia. Ja kolmas on sitten se, että miten pienhiukkaset muodostuu tämän fotosynteesin seurauksena. Miten ne muodostuu täällä ja miten ne muodostuu suurkaupungissa, niin kuin Pekingissä, Shanghaissa, Nansingissa, Pariisissa verrattuna tähän suomalaiseen metsään. Eli mahdollisimman likaisilla alueilla ja mahdollisimman puhtailla alueilla ja katsotaan, mitkä on yhteisiä prosesseja. Ja tällä hetkellä yksi osajoukko näistä meidän opiskelijoista nimenomaan vertaa meidän pitkäaikaista dataa. Meillä on täällä 25 vuotta ja meillä on Pekingissä 5 vuotta. Ja näitä kahta verrataan ja katsotaan, mitä on samanlaista ja mitä on erilaista. Ja tällä tavalla me pyritään saamaan niin kuin selville, että miten hiukkaset muodostuu, miten se vaikuttaa ilmanlaatuun, miten se vaikuttaa ilmastoon, mikä on kokonaishiilinielu tai hiilinielu plus. Ja sitten se, että mikä on tämä työkalu, millä tähän päästään kiinni, niin se on tämä monipuoliset pitkäaikaiset mittaukset. Mä olen verrannut tätä tieteen johtamista esimerkiksi siihen, että miten johdetaan jotain isoa urheiluseuraa, vaikka Barcelonaa. Mutta nyt kun se Barcelonakin menee alamäkeen, niin tässäkin on aina välillä niin kuin ylä- ja alamäki, että me ei välttämättä saada niin kuin tiedettä johdettua oikealla tavalla. Ja me tietysti johdetaan ihan eri tavalla Beatlesin kokoista bändiä kuin sinfoniaorkesteria. Ja tämä meidän juttu on lähtenyt Beatlesin kokoisesta bändistä. Meillä silloin kun tämä nykymuodossansa tämä joukko on tullut kasaan 90-luvun alussa, niin meitä oli reilusti alle 10. Ja nykyään meillä on niin kuin 250 tässä mun johtamassa joukossa. Tämä on jo isompi kuin sinfoniaorkesteri. Niin myöskin tämä johtamistapa on aika erilaista, mutta niin kuin tämmöiset vertailut urheiluun, taiteeseen, niin ne on aika mielenkiintoisia siinäkin mielessä myös mun itseni kannalta, että se miettiä sitä, että miten niin kuin mahdollisimman korkea laatu pystytään pitämään ja sillä, että me emme isona joukkona byrokratisoidu. Tulevaisuuden haave tutkimusinfrastruktuurissa on se, että Suomessa nämä asemat pidetään, vaikka mua ei enää olisi, niin seuraavat 100 vuotta vähintään niin kuin toiminnassa, koska nämä mittaussarjat on maailman pisimpiä. Ja näissä Suomi on ykkösenä niin kauan kuin me emme itse lopeta näitä. Ja toinen haave on tietysti se, että näitä asemia olisi ympäri maailmaa. Me tarvitaan, että me pystytään vastaamaan näihin globaaleihin haasteisiin, ilmastonmuutos, ilmanlaatu, biodiversiteetti, ruoan ja veden riittävyys, jotka kaikki liittyy toisiinsa. Niin me tarvitaan niin kuin näitä asemia, muutama 100 kappaletta ympäri maailmaa, tämmöisiä laajoja, isoja asemia. Ja sitten me tarvitaan tekoälyä käsittelemään tätä dataa.